Ainutlaatuisen Hultafors Talmeter merkintämitan avulla voit mitata ja merkitä ilman, että sinun tarvitsee edes nähdä lukevaa ja paljon muuta. Ota ulkopuolinen mitta. Tehokas lukitus pitää mittalukeman. Merkintäterien avulla voit siirtää mitan ja merkitä sen suoraan työkappaleeseen. Jos merkitset mitan kipsilevyyn, voit myös katkaista levyn heti. Ota käyttöön helposti avattava mittaterä. Ja voit ottaa sisäpuolisen mitan ja siirtää sekä merkitä pituuden suoraan lukemaa katsomatta. Voit myös piirtää ympyröitä, jotka ovat halkaisijaltaan juuri halutun kokoisia. 2 ja 3 metrin talmeettereillä on helppo mitata myös läpimittoja, käyttämällä mittanauhan toisella puolella olevaa asteikkoa. Sen jälkeen vain piirrät ympyrän ja asetat putken paikoilleen. 6 metrin talmeetter-mallissa on lisää ainutlaatuisia ominaisuuksia, kuten nauhan toisen puolen vaaka-asteikko, mikä helpottaa pystymittauksissa mitan lukemista. Mitassa on myös lukitustoiminto, jonka toimintoina ovat mitan vapautus, automaattilukitus tai manuaalilukitus. Kätevässä vyöpidikkeessä on pikakiinnitys, jolla vapautat talmeetterin yhdellä kädellä. Valmistaudu ja ole vähintään mitan verran edellä muita Hultaforsin Talmeter merkintämitan kanssa.